Joo, jos tää taas vähän filmais uutta pätkää. Nyt ollaan vähän erilaisessa mettässä, samalla leimikolla, mutta toisella kuviolla. Ja tämä on tämmöstä ihan mukavahkoa mäntytukkia. Tossa on kyllä aika kierrotyviä. Siitä tarvii tehdä tämmönen isännän ihastus, tämmönen järeä kolmospölli tonne kuitukasaan. Siitä maanomistajat tykkää. Muuten aika näpsäkkää mäntyä pätkiä. Kasta vähän tuppaa ainakin tässä suonlaidassa. Olen kyllä tuolla keskemmällä sitten oli huomattavasti parempi laatusta puuta. Mutta eipä se mitään haittaa, ei. No, tehdään maanmuokkausta vähän samalla, niin pääsee kaivuriherrat helpommalla. Täällä on aika kova luontainen kuusen taimikko tuossa alla tulossa vanhoihin ajouriin. On kasvanut aika kovastikin taimikkoon, niin täytyy vähän koittaa niitä sääliä ja ajella tuossa urien sivussa. Koittaa kaataakin eteenpäin sillain, ettei mene noihin upeisiin kuusijuotteihin, mitä tuohon on ruvennut kasvaa. Siinä tulee aikamoinen kuusikko vielä jossain vaiheessa. No, otetaan siitä oksa pois, niin ei ajomiehen riasana. Pidetään ajomies tyytyväisenä. Sitten tehdään pieni tekopökkelöitä tänne tuosta koivusta. Siitä pääsee petolinnut sitten hyökkäilee hiiriä ja rottien kimppuissa. Semmosia metsämyyriä ja muita täällä mennä möngertää. Noiden kanssa täytyy olla pikkasen varovainen, ettei lipsahda laippa tai letkupussi väärälle puolelle, niin siinä saattaa hetken aika pikkasen ilma olla sakeena lentävästä nesteestä, kun letkut reppee irti. No, siinä on pikkasen lahovikaa tehdessä. Lumppia. Sitä pääseekin pukkaan taas tukkia. Sitten ei kyllä taida enää. Joo, ei, siinä on sen verran moni väärää. Siitä tuli kuitua siitä. Siinä on tulevaisuuden ensiharvennus odottamassa tuossa ojan toisella puolella. Melkoisen tiuhaa on jo nyt, että kaipais vähän raivuria sinne. Otetaan tuolta ihan juuresta pois toi koivu. Ajuri vielä on siellä edellisellä kuviolla varmaan. Ei ehkä ihan tänään saa sitä ajettua. Sinne kuitenkin tuli ihan mukavasti 1 tonnia puuta. Niin ihan kivoja palasia. Kokonaisuudessaanhan tämä on useamman 1000 motin leimikko. Täällä saa jonkin aikaa viihtyä. On tosiaan useampi 1000 kuutio alohakkuuta ja sitten on vielä aika isot harvennukset tuossa vieressä. Tietää missä hetken aika käy ja kun on vielä ihan mukavan lähellä kotoa. 15 minuuttia työmatkaa. Ehkä parikymmentä, niin ei sekään on huono puoli. Tää menee ihan sketsiksi nyt tän koivun kanssa. No niin, tuli ihan se siellä. Koivu tosiaan pätkitään 5 senttiin, niin sen takia noin näyttää melkoisen pieniltä noin koivun latvat. Kuusi on edelleen 7. Mutta mänty ja koivu, niin me vedetään 5 senttiin. Siitä lähtee.
lähti. Ja nyt tuli ainakin matala kanto, kun tuli turpeet mukaan. Ei pääse kukaan valittaa, että kompuroi kantoihin täällä marjareissulla. Sitten täällä varmaan vadelmia aika hyvin pukkaa muutaman vuoden päästä. Ossakin on niin pirun hieno kuusen taimikko, että ei kyllä sinne henno kaataa yhtään puuta. Tuossa justiin ajoura mennyt tuolla noin tossa kohtaa, missä koura on nyt, niin täällä näin. Niin tässä on ihan tämmönen jatkuva kuusen taimikkomatto ja se menee tuossa ajouralla, jatkuu tonne noin vanhaa ajouraa pitkin. 30 senttiä pitkää kuusen taimea, ihan täynnä toi uranpohja tossa. Täytyy koittaa sitä välttää, ettei mysöisi niitä taimia siihen. Oi vitsi, kylläpä voi työnteko taas tuntua mukavalta. Tosiaan 28 vuotta on tullut koneita ajettua, 44 vuotta on itsellä ikää ja 8-vuotiaasta asti on tullut kaikenlaisia mettätraktoreita pyöritettyä. Silti vielä jaksaa innostaa välillä. Tietty vähän vähemmän, mutta välillä sitten vähän enemmän. Nyt on taas semmonen, tuossa oli pitkän aikaa aika semmonen jotenkin vähän väsynytkin vaihe, kai sitä oli jotenkin ajanut itsensä sitten piippuun, mutta nyt on jotenkin löytynyt semmoista piristymistä taas tähän työntekoon. Sillä tuli oltua koko viikonloppukin töissä tossa. Ei ole pitkään aikaan tullut koko viikonloppua tehtyäkään, mutta nyt jotenkin löytynyt taas semmonen tekemisen meininki. Ruvetaan ottaa vähän takaisin. Tuossa tuli oltua vähän laiska Jaakkoa jonkun aikaa, kun ei tullut käytyä oikein viikonloppujakaan. Mutta jos sitä nyt koittais välillä käydä silloinkin. Voisit tosiaan olla vaikka arkena pois, jos on jotain asioinnin tarvetta. No nyt täytyy vähän kamerakulmaa korjata tähän. Jotenkin ihan päin persettä. Tiedä onko se näyttäytynyt siltä, mutta toi ihan vinossa oli toi mun puhelin tuossa. Kyllä Dere vaan on kone, ei siitä. Sitä mihinkä pääsit. Tuossa tuli tosiaan Komatsu traktorinkin erehdyttyä ja suostuttua semmoseen, tai itse asiassa tuli itsestä pyydettyä. Se oli elämäni hirveimmät vuodet konehommissa, kun sillä Komatsulla tuli ajettua. Siinä tuli kyllä lyötyä kätensä semmoseen paskaan, että se kädet haisee vieläkin sieltä. Nykyään kun menee kotiin töistä, niin on suhteellisen puhtaat työvaatteet. Derellä ajelee, mutta silloin kun ajo punaisella koneella, siellä on joku nyt tuo on männyn takana. Katsotaan. Vaihdetaan vähän sahauskohtaa. Siellä on varmaan joku vanha kantu tuolla takana. Niin silloin oli tosiaan kädet oli joka päivä aivan paskassa ja vaatteet olisi saanut pestä ihan joka päivä, kun oli öljyssä ja vaseliinissa ja juman kautta niin rasvassa. Mies oli korvista varpaisiin kuin vaan voi olla. Mutta nyt kun on tällä vihreällä koneella on ajellut tässä, niin ei kyllä, tai sen jälkeen kun on taas vihreällä koneella ajellut, niin muisti sen, että kuinka huoletonta meininkiä tää on. Tässäkin koneessa kuitenkin on 6200 tuntia ja tähän ei ole mitään muuta tehty kuin runkolukko laitettu tästä vehkeestä. Että muuten on saanut paukuttaa menee vaan. Ja nyt sitten täytyisi koputtaa puuta, koska kohta tää hajoaa koko paska varmaan, räjähtää 1000 pillun päreiksi, mutta anteeksi kaikki lapsikuuntelijat, jos täällä semmosia on tai muuta herkkäsieluiset tuli sanottua ruman sanan. Räjähtää, sehän on kiellettyä nykypäivänä, kun voi saada syytteen terrorismista. Mutta semmoista tosiaan. Joo, ei siitä tosta kyllä tukkia. Ei siitä kyllä tukkia ei tehdä. Joo, eiköhän siinä mutta loppuu puheenaiheet nyt. Mä lopetan tämän videonkin sitten samalla, ettei tuu ihan pelkkää puuta heinää löpistyä, kun tuo äskönenhän oli kaikki pelkkää asiaa. Eiks kannata päättää siihen. Kiitos ja hei!